Moro! Tervetuloa käymään mun uusilla tiluksilla. Näissä maastoissa ruvetaan tekemään reissuja teemalla perinteinen pohjoismainen retkeily. Eli vähän vanhakantaisempaa meininkiä, enemmän taitoja, vähemmän varusteita, enemmän kekseliäisyyttä ja sitä rataa. Mä oon hankkinut 2 järvialueelle tarvittavat luvat tulentekoon ja puunottamiseen. Ja tää on toinen niistä paikoista. Mennään tekemään pienet kahvitulet johonkin ja puhutaan lisää aiheesta.
Noin. Ai että se on tyydyttävää, kun saa noilla oikeilla tuluksilla tulet tehtyä. Sitten kun se liekki leimahtaa siinä tuohirullassa, niin mikä voitto. Yes. Tuolla lailla on suomalainen tehnyt tulet jostain aikojen alusta saakka, että tulitikut rupesi yleistymään 1850 paikkeilla sit pikkuhiljaa ja ennen sitä vähintäänkin 1000 vuotta menetelmänä oli toi. Siinä on aika monta vaihetta ennen kuin se nuotio syttyy, että ensin kerätään taulakääpä mettästä, sitten se kuoritaan, sitten sitä uitetaan tuommoisessa koivun tuhkaliemessä, siihen saadaan, tai sitä koostumusta niin kuin muutetaan, että sitten se saadaan sen liottamisen jälkeen nuijittua levyksi ja siitä tulee se taula, se sytyke, se ruskea palanen, mikä mulla oli tossa. Ja sillä sitten päästään, tai siihen lyödään se pieni kipinä tuosta karkusta, tuosta iskuraudasta ja siitä se lähtee sitten. Tuohirullan sisällä on katajan niintä, eli sitä ihan pintakuorta katajasta. Joo, ihan uusi sarja kanavan sisällä alkaa ja tällä on työnimi Vanha Pohjola. Aiheena on perinteinen pohjoismainen retkeily. Eli koitetaan harjoitella ja testailla semmosia juttuja, mitä entispäivän suomalainen käytti ihan niin kuin normaaleina elämisen taitoinaan. Tarkoitus ei ole tehdä mitään ihmeellisiä temppuja, tulet sitruunalla tai jotain tätä osastoa, tämmöistä survivaalikikkailua, vaan nämä on niin kuin enemmänkin semmoisia, mitkä on oikeasti hyväksi todettuja ja ollut käytössä ja sillä lailla, niin semmoisten asioiden parissa tässä niin kuin puuhataan. Ja mulla on lista aiheita tähän sarjaan. Mä oon suunnitellut tätä viime kesästä, alkusyksystä saakka. Mä halusin odottaa kevättä, kun mä aloitan tämän. Et mä en halunnut keskitalven pimeydessä aloittaa tämmöistä hienoa juttua, niin mä oon odotellut tässä. Ja nyt aletaan olla niin pitkällä tässä jo keväässä, että on aika polkasta tää juttu käyntiin. Ja no te tiedätte mun kiinnostuksen niin kuin historiaa kohtaan ja ihmiskunnan juuria kohtaan. Ja se on todella kiehtovaa, kuinka taitavia ihmiset on ollut ennen, että kaikkea on osattu tehdä luonnon materiaaleista ja on pärjätty niin vähällä, että se on ihan uskomatonta. Nykypäivän ihminen, vaikka meillä on sitten taas kaikkea niin kuin muuta kauhean vaativaa ja semmoista teknologista osaamista ja kaikkea, mutta kyllä me silti vähän niin kuin mun mielestä tunnutaan kädettömiltä verrattuna johonkin semmoiseen entispäivän tuhattaituriin, joka on osannut tehdä vaikka mitä. Ja no, tässä ei ole nyt myöskään tarkoitus mitenkään överi romantisoida kaikkea, että nämä ei ole helppoja juttuja välttämättä kaikkia. Näissä sitten joko onnistutaan tai epäonnistutaan, ei tässä ole mitään semmoista pakkoa niin kuin onnistua koko ajan. Että tarkoitus on harjoitella ja kokeilla juttuja ja sitten yhdessä vähän niin kuin onnistutaan tai epäonnistutaan näissä hommeleissa sitten. Ja joo, tässä on semmoinen niin kuin etenevä juttu, eli mulla on nyt vielä tässä niin kuin kaikenlaista tavaraa mukana, mutta tässä on semmoinen vähän niin kuin lopullinen tavoite sitten, että ei olisi yhtäkään muoviesinettä käytössä. Ja se on itse asiassa aika kova tavoite, kun alkaa tarkemmin miettimään, että mä en esimerkiksi tiedä, miten realistista se on sitten jonkun siiman suhteen, että ei olisi muovia käytössä. Mutta katsotaan. Ei nyt maalailla mitään tässä epäonnistumista etukäteen ja sillä lailla katsotaan, miten tää tästä lähtee menemään.
Monet näistä asioista, mitä näillä reissuilla tehdään, on luvanvaraisia Suomessa, niin kuin tulenteko suoraan maahan, puun käyttäminen ja näin, että mulla on luvat näihin asioihin, tämä on täysin laillista, mulla on dokumentit taskussa ja sillä lailla. Ja nämä maanomistajat ei halua, että tämä sijainti tulee esille, eli mä en tule sitä kertomaan missään yhteydessä ja sillä ei ole sinänsä mitään väliäkään, että on suomalaista järvi- ja metsämaastoa, vähän suota ja tällä lailla, että näitä lampia Suomessa riittää. Mun piti siitä vielä sanoa, että tässä tullaan jonkun verran käsittelemään myös uskomusperinnettä, mutta se ei ole sillä lailla mitään niin kuin uskonnollista varsinaisesti, että tämmöinen vanhanaikainen uskomusperinne on pikemminkin niin kuin oman aikansa tiedettä, millä on niin kuin yritetty selittää asioita, että joku vaikka sairastuu, mistä se johtuu ja sillä lailla, että se on ihan eri niin kuin mielen maailma ja maisema kuin mitä meillä on, kun me tiedetään niin paljon kaikkea niin kuin tavallaan tieteen kautta, mutta nämä vanhan ajan ihmiset ei tiennyt ja asioita selitettiin joskus aika mielikuvituksellisillakin jutuilla ja sitten oli erilaisia juttuja, mitä tehtiin, että ikään kuin vältyttäisiin niiltä harmeilta ja sillä lailla. Niistä tullaan puhumaan paljonkin sitten tässä näiden videoiden kuluessa. Ai että mitä rantakalliota. Tulee olemaan tosi hienoja kesäiltoja täällä. Hieno vanha telttasauna löytyi tästä yhdestä niemestä. Toi on ihan umpinainen kivikasa muuten, mutta tällä puolella tuolla alhaalla on niinku tulipesä. Se on ontto toi kivikasa ja tässä on niinku toinen pääty, sitten siihen on varmaan laitettu pressu päälle ja puuhun kiinni tuonne toiseen päätyyn. Näyttää oikein pätevältä telttasaunalta kyllä. Eikä onneksi jätetty mitään muovia tänne lahoamaan, että on viety mennessään pois. Aivan upea paikka. Todella hienoja rantoja ja tämmönen sokkeloinen järvi. Tämä ei ole edes mikään ihan pieni järvi ja kaikki nämä rannat on mun käytettävissä ja pikkusen tonne sisämaahankin päin vielä. Ja tämä on vaan toinen niistä järvistä, joihin mulla on lupa, että kyllä tulee hyviä reissuja tuossa kevään ja kesän mittaan. Semmoista muuten piti vielä sanoa, että tämmönen projekti, niin tähän ei tietenkään ole tulossa mitään semmoista niin kuin 100% historiallista tarkkuutta, että esimerkiksi veneeksi tulee kanootti, semmonen niin kuin vanha puinen soutuvene olisi totta kai niin kuin meidän juttu ja erittäin makea, mutta se vaatii aina trailerikuljetuksen ja meillä ei ole edes vetokoukkua autossa ja sillä lailla, että se menee vaan liian vaikeaksi, niin kanootilla sitten vedellään täällä menemään. Tämmöstä. Kerro kommenteissa, mitä mieltä oot vanhasta Suomi-retkeilystä ja vanhanaikaisista erätaidoista. Onko mielenkiintoista? Ja tämän ei ole tarkoitus ainakaan mitenkään oleellisesti vähentää mun muuta sisältöä, näitä vaellusreissuja ja kansallispuistoretkiä, mitä on totuttu täällä kanavalla näkemään, että sen on tarkoitus säilyä ihan ennallaan, että tästä tulee vähän niin kuin uutta sisältöä kanavalle, mutta katsotaan miten tää tästä lähtee sitten käyntiin. Mulla ei ole nyt muuta tällä kertaa. Kiitoksia mielenkiinnosta ja seuraavassa videossa jatketaan. Morjes!